Moi! Mä oon Sari Aalto. Mä oon yrittäjä, esiintyvä taiteilija, vatsasta puhuja ja sisällön tuottaja. Mulla on TikTokissa 4,6 miljoonaa follaajaa ja se tekee musta yhden Suomen menestyneimmistä TikTokkaajista. Mä teen videoita myös Tubeen ja Instagramiin ja mun työ on vienyt mut ympäri maailmaa ihmeellisiin paikkoihin. Mä oon super kiitollinen, että mä saan tehdä näin innostavaa ja jännittävää työtä. Tässä on mun tarina. Mä oon aina ollut tosi mielikuvitusrikas lapsi ja mä oon rakastanut esiintymistä. Jo pienenä Oulussa alakoululaisena mä rakastin tehdä esityksiä mun kavereiden kanssa koulun juhliin ja muualle. Mä päädyinkin sitten, kun oli aika hakea lukio, mä päädyin hakemaan Kallion ilmaisutaidon lukion Helsinkiin, koska mä ajattelin, että mä haluan näyttelijäksi isona. Mä haluan esiintyä mun työkseni. Ja mä pääsin sinne. Ja se oli aivan super siistiä ja aika semmoinen rohkaiseva kokemus lähteä Oulusta Helsinkiin opiskelemaan. Ja se tavallaan tie on jatkunut niin kuin tähän päivään asti. Mä oon aina tosi herkkä ollut kuuntelemaan jotenkin ja niin kuin ottamaan vastaan tavallaan erilaisia asioita, mitä mun polulle on ilmaantunut. Mä päädyin Kalliolukion jälkeen opiskelemaan Metropolia ammattikorkeakouluun esittävää taidetta. Opiskelin siellä 4 vuotta ja aivan uskomattoman sattuman kautta päädyin näyttelijäharjoittelijaksi Nukketeatteriin. Ja täällä syttyi mun rakkaus nukketaiteeseen, jossa ja jonka myötä syntyi ajatus siitä, että mä halusin oppia vatsasta puhumaan. Ja kun mä rupesin opettelemaan vatsasta puhumaan, mun eteen tuli mahtava mahdollisuus osallistua Talent Suomi TV-ohjelmaan. Sari Aalto! Kun mä osallistuin siihen, mä sijoituin toiseksi siinä kisassa ja mä aloin saamaan paljon keikkapyyntöjä ja mä päätin perustaa oman yrityksen. Mä rupesin myymään mun esityksiä, mä rupesin tekemään videoita Tubeen, ne saavutti nopeasti suosiota, mä rupesin tekemään videoita Musical.ly:in, joka muuttui myöhemmin TikTokiksi. Ja nykyään mulla on TikTokissa 4,6 miljoonaa follaajaa ja mä tienaan sillä myös mun elantoa tämän esiintymisen lisäksi. Nyt kun mä muistelen sitä, kun mä oon ollut pieni tai kun mä oon ollut niinku koululainen, niin mä en koskaan ajatellut, että musta olisi niinku yrittäjäksi. Kun puhuttiin yrittäjämäisestä asenteesta tai muusta, niin mä aina ajattelin, että ei mulla ei oo sitä. Musta ei oo siihen. Mä en oo sellainen tyyppi. Ja tässä mä oon ja musta on tullut niinku ylpeä yrittäjä jo 5 vuotta. Ja mä oon oppinut sen, että ei se niinku yrittäjämäinen asenne olekaan mikään sellainen juttu, mikään sisäsyntyinen asia, että mitä sulla joko on tai ei oo. Vaan mulle se ainakin tarkoittaa sitä, että kun mä saan tehdä työtä niinku semmoisella intohimolla ja niinku tehdä sellaista työtä, mikä merkkaa mulle paljon, niin se yrittäjämäinen asenne tulee vähän niinku siinä sivutuotteena. Tässä on mun pitkäaikainen työkaveri, simpanssi Anssi. Tötteröt! Anssi, mikä sun mielestä on kaikista tärkein yrittäjän taito? Varmaan se, että pystyy juomaan 10 kuppia kahvia ilman, että vatsa menee kuralle. No joo, on toki ihan tärkeä kyllä. On. Mutta mun mielestä taas. Joo. No ehkä se on yrittäjän tärkein taito, että pystyy pitämään yllä niin uskoa itseensä. Uskoa siihen, että mä osaan ja mä pystyn. Oho. Se on myös mun mielestä ihan super tärkeää, että ei välitä liikaa siitä, mitä muut musta ajattelee tai mun valinnoista. Sanoo nainen, joka leikkii edelleen työkseen nukeilla. No niinpä, mutta se on ollut aina mun intohimo, niin mikä siinä, että mä sain tehdä siitä työn? Totta! Ja mä haluan sanoa teillekin, että kun te olette vielä nuoria, niin pitäkää elävänä niitä asioita, mitkä on teille tärkeitä ja mistä te nautitte ja mistä te iloitsette. Joo, kannattaa innostua herkästi. Se on ihan totta, nimittäin se, että sä innostut herkästi asioista ja niin kun uppoat täydellä sydämellä tekemään sellaisia juttuja, mitkä sua kiinnostaa, niin ne kannattaa pitää aina mukana
sun niinku elämässä ja se taito pitää kannattaa mukana sun elämässä. Koska voi hyvin olla, että ne jutut, mitä sä harrastat just nyt tai mitkä on sun mielestä ihan supersiistejä, niin ne saattaa olla sellaisia juttuja, mitkä on osa sun tulevaa uraa tai ammattia. Mikäköhän musta tulee isona? En mä tiedä, mitä sä haluaisit olla. Ehkä King Kong. No niin, menestystä sille tielle. Kiitti. Ja mä haluan toivottaa teille menestystä. Uskokaa teidän unelmiin.